Se taisi silloin olla tällainen kaunis, aurinkoinen, lämmin päivä, kun kerrotaan, että Raamatun sivuilla, että Jeesus lähti ulos, meni siellä järven rantaan ja asettui istumaan. Mutta kuinka ollakaan, kohta väkeä oli ympärillä niin paljon, että Jeesuksen oli siirryttävä veneeseen. Ja sieltä veneestä hän puhui rannalla oleville ihmisille. Hän puhui vertauksen. Jeesuksen vertaus tällä kertaa oli se, että Jumalan sana on kuin hyvä siemen. Ja hyvällä siemenellä pitää kuitenkin olla hyvä maaperä, jossa se voisi kasvaa. Ensiksi Jeesus sanoi, että kun kylväjä lähti kylvämään, niin osa siemenistä putosi tien oheen. Linnut tulivat ja söivät tuo siemenet, eikä sitä mitään siitä kylvästä tuottoa tullut. Osa siemenistä putosi kallioiseen paikkaan, jossa jyville ei ollut paljonkaan maata. Nousivat kyllä oraille, eli itivät hyvin, mutta kun maata ei ollut syvälti, niin auringon noustua sitten oraat helteessä kuivettuivat ja ei taaskaan tullut satoa. Sitten Jeesus kertoo, että osa siemenistä putosi ohdakkeisiin. Ohdakkeet kasvoivat ja tukahdittavat oraan. Ja osa jyvistä putosi hyvään maahan ja tuotti hyvän sadon. Mikä 100, mikä 60, mikä 30 jyvää. Opetuslapset eivät heti tuota vertausta ymmärtäneet, että mikä tässä oli oikein se idea. Ja voihan se olla meillekin, jotka vähemmän noita kylvöjä olemme tehneet, niin pikkusen ongelmallinen. Mutta ehkäpä me ei paljon tarvitse miettiäkään tarkkaa selitystä tuolle vertaukselle. Pääasia on tajuta, että Jumalan sana on edelleenkin sitä hyvää siementä, jota kylvetään meidän ihmisten sydämiin. Ja se, minkälainen meidän sydämen maaperä on, kertoo, että mitä se sitten tuottaa. Jumalan näkökulmasta katsottuna on toive se, että ihmisten sydämen maaperä olisi sitä hyvää maata, jossa tuo siemen saisi tuottaa hyvän sadon. Se kylvetään sadon tuottamisen toiveissa. Tarkkailepa vähän omaakin elämääsi. Katsopa kohtuu rehellisin silmin omaa elämääsi ja suhdetta Jumalan sanaa. Onko sinun sydämesi maaperä, sisimpäsi, sinun elämäsi? Onko se sellaista maaperää, jossa Jumalan sana saa tilaa, saa kasvaa ja saa tuottaa hedelmää? Saa tuottaa satoa. Oikein mukavaa loppuviikkoa sinulle.